Okei, okay, tämmönen testinauhoittelu pelimeininki. Pelin nimi on Ostrim. Ja tota, en tiedä kuinka pitkä video on tai monta videota mä tästä nyt teen, mutta ainakin tämmönen niinku näyttöpala. Eli kartta on tämän näköinen. Tässä on iso järvi. Ja tota niin on laittanut tämän Settlers-leirin tähän tämmöiseen kapeikkoon. Tarkoituksena tai suunnitelmana on rakentaa tämä kaupunki vähän niin kuin tälle puolelle ja sitten maatilat ja pellot tälle puolelle tätä aukkoa ja teollisuus tähän aukon kohdalle. Ja tota, olen aloittanut rakentamalla sahan tähän, joka hakkaa tästä puusta puuta mulle. Ja tuota, saman tien tuli keskeytys. No niin, jatketaanpas keskeytyksen jälkeen. Eli tuota, joo, siis puuta hankin tästä sahalta. Sen on rakentanut ensimmäisenä, sitten rakensin varaston, johon kaikki puu kerätään. Sitten on kleipit rakennusten tekemistä varten, ja mulla on jo täällä tuota charcoal-paili palamassa, jotta saadaan hiiltä. Sepän rakennuksen, joka on tulossa tähän, ja tähän tulee sitten Thatcher, joka kerää Thatchia, jotta saadaan nuo katot tehtyä näihin asuinrakennuksiin. Pari aserakennusta laitoin tähän nyt tulemaan, ja porukka siellä jo kasvattelee jotain kaaleja ja porkkanoita. Sitäkin varten pitää tehdä sitten tänne varasto. Mutta tuota nyt ensisijainen tavoite on mahdollisimman pian saada nämä asuinrakennukset, koska jos ennen talvea saadaan nämä asuinrakennukset, niin sitten tämä homma pelittää, mutta jos talvi kerkiää tulla ennen kuin asuinrakennuksia on tarpeeksi, 7 perheelle vielä yhteensä, niin siinä vaiheessa meiltä muuttaa sakki veke. Saatana suorassa ollen. Tuohon lintataan se. Sen verran on nyt pelannut tätä peliä aikaisempia yrityksiä, että nämä talot on sillä tavalla hyödyllisiä, että nämä asukkaat kasvattaa ruokaa, joka voidaan sitten myyä kaikille asukkaille, mutta tota, niin ne on äärimmäisen kalliita asua, että pitää olla hyvin työllistetty perhe, joka siinä asuu. Sen takia ei voi olla pelkästään niitä taloja, vaan pitää olla näitä tämmöisiä tavan asuintaloja myöskin. Koitan tehdä tästä jollain tavalla semmoisen, että tää olisi myös viihtyisä. Ja kivan näköinen. Ja tosiaan Smithi pitää tota suhteellisen aikaista rakentaa sen takia, että naulat loppuu kesken aika nopeasti, niin tota, jää nämä asuinrakennukset rakentamatta, jos ei Smithi ole paikalla. Samoin Tätsi. Kaikki teollisuus, mitä mä oon tähän rakentanut, niin on pelkästään sitä varten, että ne varmistaa ton asuinrakennusten
pystyyn saamisen. Eli niillä ei muuta virkaa oikeastaan ole. Ei aina ihan niin vinoa tule, mutta ei ne, eikö suoraan toisiin nähdä, mutta ei ne sitä tee oikeassakaan elämässä. En jaksa reissata nyt. Olisiko siinä 6 perheelle jo yhteensä vielä tulossa? Katsotaan miten käy. Heinäkuu on menossa. Joten ihan menetetty tilanne ei vielä ole, mutta katsotaan miten käy. No niin. Keskeytyksien riivaama nauhoitus. Mutta nyt oikeastaan ei ole muuta mahdollisuutta kuin muuta kuin odotella ja venailla ja katsoa, että tämähän tää on tää oikea nopeus, jolla ne tässä nuo hahmot touhuilee, mutta eihän tässähän menee ikä ja terveys, eihän tämmöstä jaksa kukaan odottaa, niin mennään siksi tuolla pikakelauksella eteen. Vielä 5 perheen mökit, niin pitää tehdä varasto, johon nuo raudat ja tätsitkin tulee. Teen sen tähän tätsin viereen, niin se on helppo muistaa, että siihen tulee. Thank you.
tosi hyvin puuta. Meillä on käytännössä varasto täynnä jo. 8200 puuta ja polttopuutakin 2000. Mikä on ihan erinomainen tilanne. Meillä on rautanaaloja yllin kyllin. Tosin rautaa pitää hommata piakkoin lisää. Tätsiä meillä on. No, rautaa on ahkans yllin kyllin, samoin naulaja edelleen. On tosi hyvä tilanne tällä hetkellä. Talous on miinuksella, mikä on huono juttu. Eli raha vähenee koko ajan. Eli meidän pitäisi saada pormestarin tai tuo kaupungin talo mahdollisimman nopeasti pystyy, että saadaan säädeltyä vähän veroja ja muuta. Mutta kyllä se tästä. Sitten saataisiin nuo kolme taloa vielä pystyy ennen kuin talvi tulee. Kuitenkin onks toi niinku elokuu? Kaksi perhettä vielä tiukille menneen. Reinari tarvitaan kans ruoan varastointia varten.
Oh, fuck. Pikkasen myöhästettiin. Tää talo ei kerennyt aivan valmiiksi, niin kaksi perhettä muutti pois. Tiukille meni, mutta ei voi mitään. Oikeastaan nää voi nyt laittaa paussille nää. Näitten rakennukset. Varastot on nyt tärkeämpi. Uusia perheitä saadaan muuttamaan parhaiten tänne sillä tavalla, että rakennetaan markkinakojuja, jotta ruokaa on sitten myytävänä kaikille. Not enough food for sale. Syy, miksi porukka ei tällä hetkellä muuta tänne. Otetaan tähän näitä tämmösiä näitten talojen tekemiä ruokia, eli beetroot, onko se punajuuria, kaalia, porkkanaa ja sipulia. Sitten tähän laitetaan myyntiin semmoista, mitä mä rupean tuottamaan sitten pelloilla. Eli perunoita. Pistetään firewoodiakin siihen, niin saa puutakin porukka siitä hakkeen. Ja niin on raspberryä kans porukka kasvattelee tässä pihalla. Pistetään sekin sinne myyntiin. Ja sitten toinen, mitä tulee tuolta pellolta, niin on jauhoja. Näillä pitäisi pärjätä nyt aika hienosti. Eli tänne varasto. Ja tänne varastoon otetaan vastaan punajuuria. Sitten tänne varastoon otetaan vastaan kaalia. Porkkanoita. Vadelmia, sipulia, jauhoja ja viljaa ja vielä perunat. Perunat. No. Eli täällä on tämmönen valikko, josta voi valita, että ostaa näitä tuotteita paikallisilta tuottajilta. Ja porkkanoita ja sipulia sinne nyt tulikin sitten, ja ne menee sitten täältä varastosta suoraan myyntiin tänne näin. Ja nämä ihmiset voi käytännössä nyt ostaa tästä ruokaa, jota näillä ihmisillä on. Ja ne myy ylimääräisen ylijäämäruvan tänne. Eli tässä on nyt tulossa mulla sillä, että 4 tämmöstä taloa vastaan 6 tämmöstä. Mä luulen, että ehkä 8 tämmöstä taloa voi olla 4 tämmöstä kohta. Eli kaksinkertainen määrä tämmösiä taloja aina näitä ruoantuottajataloja, jotka vastaan.
jos sitten lisäksi tuotetaan ruokaa vielä pellolla. Mä luulen, että se varmaan toimii kyllä niin. Ja nyt tällä hetkellä muutolle esteenä on, että ei ole taloja. Laitamme niitä tulemaan sitten. Ja tämä varasto kans toimintaa ja sinne voisi ottaa vaikka karkouliakin. Pystyy myöhemmin myymäänkin. Metalliosia. Niitä ei tarvi olla paljoa. Nauloja. Niitäkään ei tarvi olla. Oho. Ja sitten tätsiä, sitäkään ei tarvi olla paljon. 1000 riittäneen. Ironia olisi voinut tuohon ehkä laittaa. Ja taas tuo pois ja pistetään tilalle iron. Noin. Oma kaivo kaupunkilaisille ja oma kaivo sitten tuottajille. Siihen taisi just muuttaa porukkaa tuohon taloon. Uusi perhe. Hyvä. Eli me voitaisiin nyt ruveta keskittymään ruoantuotantoon, eli pistetään vähän hitaammin pyörimään tämä peli hetkeksi. Ja ruvetaan suunnittelemaan tänne farmeja, eli tuulimylly pitää tietenkin olla. Sen voisi vaikka lintata tuohon. Ja sitten se on sitä jauhontekoa varten ja sitten tietysti tarvitaan farmi. Ja tehdään silleen, että farmin suuaukko on tonne kaupunkiin päin. Tää farmirakennus voi olla tässä aika lähellä kaupunkia. Koska sitten me tehdään pellot tänne aukeelle. Me ei voida tehdä peltoja ennen kuin nuo farmirakennukset on tehty. Ai niin, se pitää kyllä tehdä se kaupungin talo pian. Katsotaan, että se on suurin piirtein suorassa muihin taloihin nähden. Tämä on tähän tämmönen aukio, johon voi sitten tehdä kaikenlaista kivaa. Esimerkiksi lisää myyntikojuja ja niin poispäin. Tehdään tähän semmoinen kaupungin keskus auki.
pelkästään kaupunkilaisille. Tämä laitetaan pelkästään productioniin. Ja tämä tuhotaan. Meillä alkaa kohta nämä kärryt hajota, jotka on täällä. Me tarvitaan Carpenterin seuraavaksi, niin laitetaanpa se tonne huolehtimaan, että kaikki pysyy kasassa. Missä se nyt on? Tuolla. Se sopii hienosti tähän sahamiin. Penkkejä tänne, niin ihmiset voi levähdellä siinä. Ja muutama koristepuu tähän. Puun varjossa levää tässä. Jotenkin näyttää hienolta tuo pääkatu tuossa, kun puita tuossa. Pääkadun varrella. Farmi sieltä pikkuhiljaa valmistuu. Tuulimylly jo valmis.
Okei, eli nyt meillä on maatila tässä. Tietenkin pitää saada työntekijöitä sinne. Manageri. Sitten tilataan yksi aura, tosin me ei saada sitä vielä. Ja laitetaan tämä työntekijät pitämään huolen, että siellä on härän ruokintaa varten kaikki valmiina. Meillä ei ole härkääkään vielä. Ja laitetaan tänne ensimmäinen pelto. Tää on tota niin. Se tuli liian lähelle. Kauemmaksi. Tää on tota perunapelto. Eli potaattoja. Seuraavaksi on se on sitten ruoholla yhtenä vuonna. Katsotaan, jos ne kerkiäisi jo istutella siihen. Saadaan satoa tälle kesälle vielä. Sitten tehdään uusi pelto. Se tulee tähän edellisen perunapellon viereen. Ja tää on sitten myös perunapelto. Tää on ensi vuotta varten, eli tää on tänä vuonna ruoholla ja ensi vuonna perunaa. Ja mä teen tällä tavalla sen takia, että tässä näkyy nämä nutrient taulukko, niin nämä ravinteet häviää tästä pellosta joka kerta tässä pelissä, kun sen viljelee. Mutta sitten tässä on tämmöinen vuosisäätö, että ne automaattisesti viljelee. Aina pitää ruoholla yhden vuoden ja viljelee yhden vuoden sitä peltoa. Ja nyt kun niitä on kaksi, niin joka vuosi saadaan perunaa, mutta myös pellot pysyy hyvin ravinteikkaana. Eli se on nyt tässä se idea. Ja tehdään lisää peltoja tänne. Tehdään näin päin. Tästä tulee viljapelto. Tähän toinen pelto saman tien. On vähän tämmösiä silmämääräisiä. Nähän voisi tehdä hirmu tarkkaankin, mutta mä nyt vaan lätkin nää tänne noin suurin piirtein. Eli tästä tulee nyt ensi vuonna ruoholle ja tänä vuonna viljalle. Tästä tulee sitten tänä vuonna ruoholla ja ensi vuonna viljalle. Noin. Ja nyt sen verran myöhäinen oli, että ei kerätty tälle vuodelle saada vielä satoa. Toivon mukaan nämä tuottaa sen verran. Näyttää ainakin hyvältä, että saadaan myyntiin tavaraa. Ja siellä on ennestäänkin jo myynnissä tavaraa. Joten eiköhän me selvitä talve yli. Ja taas paljon meillä on Greinerissä. No Greineri on pirun tyhjä, mutta siellä on myynnissä vielä ruokaa jonkun verran. Ja tosiaan näiltä on tulossa uusi sato nyt, että kyllä mä uskoisin, että me pärjätään talve yli. Kaupungin talo on rakenteilla siellä ja sen jälkeen tulee tähän carpenteri. Ja sitten tulee pari asuintaloa lisää. Ihan hyvältä näyttää tällä hetkellä. Me tosin otetaan edelleen tappiota ja aika reippaastikin. Eli palkka on suurin menoerä tällä hetkellä. Ja se nousi aika reippaasti tuon maatilan myötä. Ja meille ei oikeastaan tule mitään, koska meidän talon vuokra on tosi alhainen ja samoin maavero. Äijät tekee tappiota täällä, korjaan voittoa ihan perkeleesti nämä perheet, koska tässäkin molemmat vaimo ja mies on töissä ja ne saa niiden yhteispalkka on 5. Sanotaan, puhutaan vaikka krediittiä, 5 krediittiä kuukaudessa ja niiden
maavero on 0,30 kuukaudessa. Eli niillä jää vielä ruokaan kuitenkin reippaasti rahaa. Ja ne pärjää kyllä erinomaisen hyvin. Plus sitten, että nehän tuottaa itse myös ruokaa, että nää ei tarvii niinkään paljon sitä sen takia sitä rahaa, kun nää, mutta nääkin ottaa hyvästi rahaa täällä. Se mikä tässä on niinku kaikista ärsyttävintä on, että tuo talon vuokra ei näy. Eli talon vuokra ei näy ollenkaan tässä. Ja se olisi niin kuin mun mielestä aika olennainen asia näkyä tässä, paljonko nämä maksaa talon vuokraa. Mutta se selviää täältä kaupungin talolta, kun me saadaan se rakennetettua. Niin sieltä käy ilmi sitten talon vuokra. Okei, ja se onkin siinä. Eli palkataan vielä counselori sinne ja nyt voidaan kiinnittää huomiota ekonomiin, eli palkkoihin mä en nyt mene koskemaan. Ne on ihan jees. Ehkä laborers palkka voi olla vähän vähemmän. Ja tosta me ei makseta kyllä ihan noin paljon. Village house rent 50 senttiä ja land tax on täyden krediitti. Tai dollari, euro, mikä nyt haluaa käyttää valuuttaan. Sanotaan vaikka puhutaan euroista, niin se on helpointa, vaikka nämä ei kyllä ole todellakaan euroja. Niin. Eli nämä maksaa nyt 3 euroa kuukaudessa ja niiden tulot on 5,50. Ne kuitenkin tuottaa tavaraa, eli ne voi myydä sitä, niin mä luulen, että ne pärjää ihan hyvin. Kyllä. Katsotaan, aletaanko me ottaa niin pikkuhiljaa jo rahaa takaisinkin. Edelleen mennään tappion puolella ja palkka on suurin menoerä tänäkin vuonna. Mutta jospa se rupeisi tuo income muuttumaan vähän paremmaksi. Ainakin se on nyt jo parempi kuin viime vuonna. Mutta aika reippaasti pitäisi nousta vielä income, jotta päästään näiden menojen ylite. 157 tänä vuonna nousee, mutta menot on 600 ja nousee. Että menot menee kilpaa karkuun. Tänne ei ehkä tarvita noin paljon työntekijöitä. Poistetaan nämä tästä eestä.
tätä seasonal hiring käyttöön, koska täälläkään ei niinku tarvit niin joka ikinen kuukausi. Nää ei enää niinku novemberissa, olisiko ne ottanut jo sadon. No, ei ainakaan tarvi olla töissä talvella. Nää pystyy tekemään tätä työtä edelleen talvellakin, mutta nää tekee niin paljon sitä, että me ei tarvita noita kaikkia töissä. Me voidaan erottaa toi yksi tyyppi ja tää on vähän siinä ja siinä, että pitäisikö noin kuitenkin olla tuolla töissä. Mutta me voitais miettiä kalastuskuvioita tänne vähän sen. Tässä on nyt vähän semmonen ongelma, että toi reed, jota noi, eli kaislat, josta noi tekee tätsiä, niin ne kerää tästä rannalta, mutta toisaalta täällä on mettän läpi, kun menee, niin yllin kyllin sitä, joten paskat siitä sitten. Eli koitetaan hoitaa tuo kalastuspuoli, että saadaan kalaa myöskin, ja sieltähän se talvikin paukahti päällä. Eli ensin me tarvitaan veneenvalmistajan vaja. Ja sitten me tarvitaan kalastussatamia. Oikeastaan ne voisi olla tässä ihan vieressä, koska se on kätevämpää, jos venevajan äijä pääsee niinku korjailemaan näitä veneitä kätevästi tuossa vieressä. Venevajan äijä on vähän samalla niin kuin tämä carpenteri näiden kärryjen suhteen, että se pitää ne kunnossa. Ja toi venevajan äijä rakentaa ne veneet ja sen lisäksi pitää kunnossa ne veneet. Me tarvitaan yksi carpenteri tänne duunailemaan, ja siihen ei näyttäisi olevan halukasta tulia siihen duun. No, katsotaan kuinka käy, pakottaako työttömyys jonkun siihen hommaan. Voitaisiin aloittaa tätä torin rrakentamista täällä myös, eli tänne torillekin voisi tehdä ensinnäkin kaivon. Vähän sivuun tällä kertaa ja tehdä siitä keskeisintä asiaa tällä kylällä. Kummalla puolella se on? Tuolla puolella se sisään. Näin. Ja voitaisiin tähän tehdä tämmösiä kojuja vähän. Näin ja näin. Ja sitten tuonne vastaan. Mä en oikein usko, että mä kovin paljon enemmän tarvitaan kojuja tässä kaupungissa pitkään aikaa. Mä luulen, että me näillä pärjätään varsin hyvin. Nyt tuli vähän vinoon kyllä. Tarvitaan hienoja penkkejä tänne, että ihmiset istuu ja viettää aikaa tässä torilla. Ja
jos ne vaikka tekisi heräteostoksia sen ansiosta. Kaupungintalo eteen pitää laittaa kans penkkiä. Miks täällä laitetaan puskia? Näyttää kivemmalta meidän kaupungin tori. Okei, sitten me voitais tehdä vielä tohon tommonen Big Arch portti. No ja sitten joku jotain aittaa siihen, mikä olisi hyvän näköistä. Tää on joku perus aita. Tää on toi sama aita, mikä tuolla on. Ei aivan. Tuo näyttää hienolta, mä tiiän sen, mutta katsotaan mikä on. Tää on. Tää on tämmönen enemmän lehmäaita. Tehdään tää koristu. Mikä sellainen toi oli? Tääkin on enemmän lehmäaita. Tää on tämmönen koristellinen aita. Tarvii muitakin tämmösiä portteja. No, eri kohdassa. Tää vittu. Tänne. Tämä onnistuu kusemaan tähän hommalle. Noin. No, sinne päin. Whatever. Tuosta noin. Tommoinen ja tonne ja. Noin. Jee, kevät saapuu. Just sain parahiksi kaupungintorin valmiiksi. Tai itse asiassa ei se valmis ole vielä, siihen pitää laittaa puita ja kaikkea tommoista, mutta ihan hyvä lähtökohta silti. Mitähän sen nyt laittaa sitten? Pitäisikö sinne laittaa koivuja tai... Tonnekin voisi laittaa tommosen. Sitten tykkään kyllä näistä Ash-treeistä. Pistetään niitä. Ja sivuporttien luokse. Portin molemmin puolin. No, antaa se nyt olla toistaiseksi, katsotaan mitä hän siihen rakentelee. Mukaan sitten. Miltä se näyttää myöhemmin. Jätetään tilaa siihen, niin me voidaan myöhemmin sitten värkkäillä sitä tarvittaessa. Onko tänne tullut joku töihin? On, hyvä. Noin, hienoa. No niin, ja tännekin tarvitaan työntekijöitä, ainakin yksi kappale. Ja
Tännekin tarvitaan kolmeja. Tääkin on just semmonen sitten, että... November, December... March... March vois olla jo töissä joku. Onkos täällä vielä töissä ketään? No... On, onneksi. Mä oon vaan jättänyt sen niin. Onks ne istuttanut? No on istuttanut jo perunat. Hyvä. Vilja taitaa olla vielä istuttamatta. Täällä on ruoka loppu. No on siellä ruokaa, kun hakevat vaan. Onks näillä sillä, että näillä ei, on niillä rahaakin. Tuostakaan ruokaa. Okei, niin me voitais tehdä kalavarasto tähän sataman lähelle. Että no, siihen tulee pelkkää kalaa. Tänne ei ole vielä tullut kukaan töihin. Täältä on muuttamassa pois nämä tyypit. Ei tarpeeksi ruokaa marketilla. No vittu, siellä on... Ruokkaa vaikka kuinka lähtistä. No, täytyy myöntää, että se on pikkasen ongelma nyt ollut, kun ei ole vielä ollut kunnolla toi farmi toiminnassa, mutta eiköhän se siitä pikkuhiljaa. Me voitaisiin itse asiassa tehdä tänne farmille vähän lisää, pari peltoa lisää. Mä luulen, että työntekijät kyllä sen pystyy handlaamaan. Voitais vielä laittaa tänne buckwheatia kasvamaan. Mä en oikein tiedä, mitä helvettiä toi buckwheat on. Tai googlettaa tai jotain. Nehän istuttaa sen buckwheatin saman tien. Hienompi homma. Saahan siitäkin satoa sitten. Noin. Okei. Okay. Me voitais tähänkin tehdä kyllä tällainen... Big Arch. Tänne. Tää on vähän niinku tämmönen kaupungin laita nyt tässä. Alkaa teollisuuskylä ja sitten mennään maalle.
naulat vähissä. Mistä se johtuu? Onko sepällä loppunut rauta? Ei. Siellä ei ole seppää. Sieltä on loppunut seppä. Okei. Okay. Emme kyllä palkatakaan enempää seppiä. Tuollakin jotain porukkaa duun. Meillä on nyt vähän semmonen tilanne, että sakki on nälkäisen olosia ja nälläkin on kyllä ruokaa, mutta ne valittaa sitä, että se on yksipuolista ja onko meillä bildereitäkään? On meillä bildereitä, mutta kun ei ole naulaja, niin on huono mitään rakentaa. Pistetään vähän, annetaan fudua näille bildereille ja pidetään huoli siitä, että joku tulee sepähommiin. Kyllä, sinne tuli tyyppi tekee nauloja ja sillä lailla. Meidän pitää vaan odottaa, että tulee syksy ja saadaan satoa korjattua, niin sitten ruokatilannekin paranee huomattavasti. Saahan ne näköjään kaivonkin valmiiksi. Taida olla nyt mitään rakennettavaa tällä hetkellä. Ei. Mä mietin, että pitäisikö mun tuo trader posti. Onhan siellä varastoja toi mökki. Koju. Aika suuri on tuo väestön vaihtuvuus nyt tällä hetkellä, mutta nyt siellä on lopultakin hemmo rakentamassa veneitä, etteiköhän mä saa tuo kalastustoimintakin sieltä pikkuhiljaa auki. Tässä on just tässä pelissä tämmönen, aikaisemmissa pelikerroilla on huomannut tämmönen ongelma, että tavallaan ei kannata heti työllistää ihan täyteen jotain tyyliin sahaa, koska nyt farmi on täynnä työntekijöitä, koska mä uskon, että sadonkorjuu tulee olemaan kolmelta pellolta sen verran vaativa, että jos me meinataan ennen lumentuloa saada kaikki kerättyä, niin siellä tarvii porukkaa ja sen takia mä oon vähän sitä mieltä, että siellä kannattaa olla sitä sakkia. Mutta yleisesti ottaen tässä ei kannata palkata niin paljon työntekijöitä kuin mahdollista, koska se ei koskaan johda mihinkään niin kuin positiiviseen. Että se ainoastaan aiheuttaa sen, että se niin kuin yritys tai se firma se niin kuin käyttää ihan helvetisti rahaa niiden tyyppien palkanmaksuun, mutta se ei tuota niin kuin vastaavassa suhteessa sitten kuitenkaan tavaraa. En tiedä sitten, jos myöhemmin on esimerkiksi joku puun tarve nousee paljon suuremmaksi ja tuo näyttää, että tuo tuotanto ei ole riittävä, niin sitten ehkä saattaa olla kannattavaa palkata lisää työntekijöitä sinne huolehtimaan sitä. Tällä hetkellä se ei ole kannattavaa. No, meillä on kyllä ruokapirun vähissä, kun meillä on yksi kaali. Joo, meillä on yksi kaali. Kyllä. Sillä ei pitkälle potkita kyllä. Kojussa on kuitenkin yksi porkkana ja yksi sipuli. Kolme vadelmaa.
tiukille menee. Täytyy sanoa, että me tarvitaan näitä tämmösiä tuottavia taloja hieman enemmän. Ja mä luulen kyllä, että tää sadonkorju pelastaa paljon ja se luojan kiitos alkoi nyt. Eli nyt alkaa tulla sapuskaa pikkuhiljaa sieltä. Kuten arvasin, niin sadonkorju etenee varsin hitaasti, varsinkin vilja osalta, että tuo porukka on kyllä syytä olla siellä. Toivottavasti pakuitti keritään myös korjata pois. Ei ole nauloja tuolla veneen rakentajalla ja se on sen takia hieman uupelossa siellä nyt. Täältäkin todella naulat on aivan finiitti. Joo, nyt siellä on sipuli ja porkkana edelleen todella vähän. Perunaa on nyt paljon. Kukaan ei nyt kuule ainakaan nälkää. Yksi puoli suosta valittavat lähinnä nyt tällä hetkellä. Sillähän nyt ei voi mitään. Ennen kuin saadaan kalastus käyntiin, niin se tulee olemaan lähinnä tätä vihannes- ja viljapuolta. Siellä on jauhoakin nyt tulossa melko hyvää vauhtia ja buckwheatikin on sadonkorjussa. Aivan loistavaa. Kyllä tää tästä kyläläiset. Älkää hätääkö. Kyllä mä saan teidät piettyä hengissä. Vähän tekin tiukka, mutta aika vähän tulee punajuurta ja no porkkana tulee nyt vähän enemmän, mutta punajuurta on kyllä myynnissä aika perkeleen vähän. Sitä ei ole tullut oikeastaan juuri ollenkaan. Vadelmia tulee ihan mukavasti. On sitä punajuurtakin vielä ilmeisesti tulossa vähän, mutta aika vähäisissä määrin sitä on. Näitä ei valitettavasti voi mitenkään säätää, että mitä ruokaa ne tekee, mutta joskus se siitä. Jei, tänne on yksi venekin saatu ja onko se jo kalastelemassa? Joo, hienoa. Meillä on kalastustoiminta saatu alkuun ja vähän kalaakin saatiin. No niin, sitten pitää palkata kojumyyjä, joka myy kalaa täällä. Mistähän hunajaa sais? Se ei ois ollenkaan hullumpi homma, jos sitäkin ois vähän tarjolla. Täällä ei oikein oo semmoista, mikä niinku tuottais hunajia.
just tämmönen car parkki. Voitais tehdä tänne, koska tuota niin toi edellinen car parkki on vähän niinku tossa keskellä tietä. Sieltä on taas työntekijä häipi. Ketä tää on just vittu kun... Ne ei vaan niinku jää töihin. Eskö se palkkaa vähän nostaa? Tääkin on kyllä aivan suotta niinku... noina aikoina töissä. Nostetaan palkkaa vähän, niin se innokkaammin tulee töihin. Koska nyt tällä hetkellä mä maksan näille kahdelle jätkälle täällä aivan suotta palkkaa, kun ei ne helvetti tee mitään, kun niillä ei ole venettä. Hyvä se warehouse tuli. Hetkinen, kreinarihan mun olisi pitänyt tehdä, että mä saan tota niin... niin voi hitto, tää oli ihan turha tuo. Sitten rakentaa kreinaria eikä tämmöstä. Puretaan tämmös pois. Tuota niin. Pistetään täältä granaari. Noin. Näin, jälleen syksy saapuu ja uusi talvi. Meillä on ruokaa, mutta meillä ei ole sitä ihan älyttömiä määriä. Toivotaan, että ihmiset säilyy hengissä talve yli. Otetaan kalaa tännekin vastaan. Koska sitä kerran tuotetaan, niin turhasta on pelkästään torille viedä suoraan. Sitä on hyvä varastoida johonkin. Tosin se tuotantohan loppu nyt, kun on novemberi ja työntekijät on lomautettu ja talven ajan. Paitsi, että mä en muistanut laittaa täältä apply to all. No, nyt on nekin työntekijät. Sitten mä voisin tietysti vähän miettiä, että pitäisikö nääkin olla seasonal. Eli jos nää olisi sitten niinku kesäkuukausina nämä sepähommat, niin poikki. Noin. Siellä voisi olla heti noita työntekijöitä vähän enemmänkin tuolla. Samoin tääkin voisi olla tämmönen talvikuukausien korjaushomma, että... March, April, May, June, July, August, September... October on vähän siinä jo tässä, että pitäisikö siellä olla jo työntekijä, mutta... mennään näin. Hyvä, toi on tehty, niin otetaan täältä ja siirretään tuonne ja tuo kanssa ja tuo kanssa. Noin, nyt on karttiparkki tuolla meillä. Näin. Eli nyt on talvikuukaudet menossa, nyt äijät on täällä duunaamassa rautanauloja ja kaikkea tämmöstä ja ne tota niin tuolla myöskin korjailee kärryjä. Tästäkin voitais tehdä tämmönen talvikuukausien homma, että
tota, januari, februari. Eiku just toisinpäin. May, June, July. Ehkä August vielä. Olisi niinku tyhjä ja sitten muuten kaajettais kovasti puita. Joo. Tämähän oli jo seasonal varmaankin. No eikä oo. Tässä on mitään järkeä keskellä talvea olla kenenkään tekemässä mitään paskaa täällä. No. Hillitään vähän rahanmenoja. Tää on semmonen, että se voi toimia ympäri vuoden ja builderi voi olla myöskin semmonen, että talvella rakennetaan kaikki. No ja se on tota niin sitä ei näköjään pysty tota seasonaliksi laittamaan tota builderia. Mutta sitten huolimatta tätä ja rakennellaan taloja talvella. Eli tota niin nyt me voitais tehdä trading posti tänne, joka on erittäin super hyper tärkeä juttu sen takia, että tuolla me tehdään trading posti. Trading posti on hirveän tärkeä. Se on kauhean tärkeä. Se on tärkeä sen takia, että me saadaan sen avulla treidattua kaikenlaista. Me saadaan esimerkiksi sen avulla tota, niin tuolta tonne tänne pelloille tota, härät, joiden avulla voidaan kyntää ne pellot. Mä en ole ihan varma, että meneekö se jopa sille, että kun ne kynnetään ne pellot, niin ne pystyy useammin viljelemään. Mutta tota, niin katsotaan nyt sitä. Mä en ole vielä hirveästi testannut sitä, että on kyntänyt niitä peltoja. Niin, tota. Aita jää tonne sisään. Shit. Pitää purkaa pois tosta. Miten se onnistui noin useamman meikälän? No, se on nyt tohon se aita sitten noin. Hyvä. Eiköhän me nyt tällä pärjätä. Kylä on lähtenyt ihan mukavasti käyntiin. Ja tota niin meidän menotkin on hieman laskenut. Tosin osittain se johtuu nyt tästä talvikuukausien palkkasumasta. Eli palkka on todella pieni talvikuukausina. Hieman pelottaa, että käykö siinä nyt niin, että ihmiset köyhtyy vähän liikaakin. Toisaalta näillä ainakin on reippaasti kertynyt varallisuutta tänne. Mutta kun ne vaan ahkerasti tekee töitä, niin kyllä niillä talvikuukausia yli rahakin riittää. Uskon, että kyllä tää tästä. Ja talvikuukausina on tarjolla tosiaan sitten näitä muita töitä sitten. Pitää tietysti miettiä
esimerkiksi tuo trading posti voisi olla semmoinen talvikuukausien homma, että talvella treidataan ja kesällä hommataan ruokaa. Tuonne pitää antaa jollekin nyt työpaikka. Tänne kerätään sitten sitä kalaa. Tosin sitä nyt ei ihan järjettävästi varmaan tulla saamaan, mutta pistetään tuolle buckwheatille kanssa toi paikka tuonne. Voi tuoda sitä tuonne. Mitäs muuta tässä ruvetaan kohta tuottamaan sitten. Kaikenlaista mä haluaisin tuottaa, mutta se, että mitä... Olisiko toi sunflower ja sunflower oil sitten semmonen... Mä en oikein tiedä, että mihin helvettiin tota käytetään tota öljyä, niin... En tiedä, että onko sitä järkeä niin kauheasti keräillä, mutta sen mä tiedän, että kuivatun kalan tekeminen on likipitäen mahdoton tehtävä, koska niin se tarvitsee suolaa, ja sitä suolaa kaivetaan maa alta semmoisella värkillä, johon pitää saada härkiä ja mä en oo saanut sinne niitä härkiä, mä en tiedä miten se tapahtuu. Sitä ei kannata ihan heti vielä pyrkiä tekemään sitä hommaa. Mä en edes itse asiassa tiedä, että mihin toi buckwheat. Mihin tarkoitukseen se on, mutta meidän pitää ne ottaa, niin saamme selville. Ihan mukava kylä. Palataan tähän myöhemmin.